Oho. Syö Siiri sammakoita. Syö sammakoita Siiri. Mikä tämmönen musta lähti? Niitä tulee hirveästi. Tuolle kohtaas. Noni. Roope, mene sä. Kato nyt, se vie koko oksan. Siiri, onko sillä ei kiva olla? Anna, kato tässä, kato. Sama hoitaa. Oh, heitä mennä. Taakka. Mulla ei jättää. Tänne reunaan. Mä otan mun aikaa.